Jees, okei. Eli mä oon Taru Tuomi ja mä oon lähihoitaja tuolla palvelukoti Pohjolassa, joka on Tampereen kaupungin tehostettua palveluasumista. Ja mä tulin näistä arvoista nyt vähän kertoa, että miten ne meillä näkyy meidän ryhmäkodissa. Ja meidän ryhmäkodissa tosiaan on asukkaita 15. Ja meillä tietysti niin kuin arvoina pohjimmaisina on nämä ikäihmisten palvelulinjan arvot, eli yksilöllisyys, inhimillisyys, yhteisöllisyys ja innovatiivisuus. Ja näitä me yritetään sitten tuoda näkyväksi siellä ryhmäkodissa. Ja tavoitteena meillä on luoda ryhmäkoti, jossa asukkaat ja heidän omaisensa sekä henkilökunta tuntevat jokainen olevansa osa sitä meidän yhteisöä. Asukkailla olisi sitten osallisuuden tunne. Omaisilla ja asukkailla on tunne siitä, että he ovat arvokkaita ja tulevat kuulluksi. Ja sitten se turvallisuuden tunne on meillä tosi tärkeä. Sitten, että miten me päästään saada nämä arvot näkyväksi muullakin kuin sillä laadukkaalla yksilöllisellä hoidolla. Eli meillä on yhteisöpalaverit, joita pidetään joka viikko. Palaveriin saa osallistua asukkaat, omaiset ja henkilökuntaa mahdollisimman paljon. Suuri osa meidän toiminnasta ja mitä me tehdään tulee esiin siinä yhteisöpalaverissa. Siinä käydään läpi tulevan viikon tapahtumat sekä kaikkien toiveet sille tulevalle viikolle. Ihan perusasioita, voi olla saunomista tai ulkoiluun liittyviä asioita. Ja toiveita käydään sitten myös pidemmällä aikavälillä, esimerkiksi että mitä kesällä halutaan tehdä tai minkälaista kakkua halutaan äitien päivälle, mitä elokuvia, TV-kanavia halutaan katsoa tai mitä musiikkia halutaan kuunnella arkisin siellä ryhmäkodilla. Myös toiveruokia ja leivonnaisia me kysellään paljon, mitä asukkaat haluaisi mahdollisesti. Ja sitten siinä yhteisöpalverissa on se tärkeää, että jokainen asukas tulisi kuulluksi yksitellen. Ja myös omaisia kuullaan siinä aktiivisesti. Sitten elämänpuu on nyt tullut monesti täällä. Se on meillä jokaisella asukkaalla tehtynä. Sitten on tapahtumien ja toiveiden puu, joka on meidän ruokailutilassa siinä näkyvällä paikalla. Semmoinen jostain Ikeasta varmaan ostettu sellainen puutarra, mikä on laitettu. Ja siellä meillä on jokainen kuukausi eriteltynä. Ja sen alle me aina tuodaan niitä erilaisia toiveruokia tai tapahtumia ja tietysti kaikki tämmöiset esimerkiksi vappu ja juhannus kirjoitetaan jokaisen kuukauden alle. Ja niin ne tulee sitten niinku tehtyäkin ne asiat, kun ne lukee siellä ja sitten omaiset pystyy katsoa, että ai täällä on tämmöistä tulossa ja teillä on ollut tällaista tässä näin. Esimerkiksi omaisten illatkin on siihen aina kirjoitettu. Sitten meillä on naapurikahvit, joka on silloin kun me käynnistettiin toimintaa, niin meillä oli toiveiden koti projekti käynnistyksessä apuna. Ja nämä naapurikahvit on jäänyt meille sinne ryhmäkoteihin elään, että siinä on lyyräkoti siinä naapurissa, jonka me sitten joka kuukausi kerran käydään kahvittelemassa vuorotellen toisten luona, jonne aina me leivotaan sitten jotakin hyvää, niin kuin mitä asukkaat ovat toivoneet. Ja siinä meillä on sitten, meidän asukkaat on ystävystyneet siinä toisiinsa ja viettävät aikaa. Ja sitten me myös henkilökunnat saadaan sitten keskenämme vähän jutella ja vaihtaa kuulumisia. Sitten meillä on retkiä, tehdään pieniä ja suurempia retkiä, että tehdään vaikka elokuvaretkiä, johon tulee paljon asukkaita, tai sitten ihan vaan Tammelan torille asukkaan kanssa vaikka lounaalle. Niin kuin tässä kuvassa ollaan makkaraperunoilla siellä. Sitten omaisten illat meillä on niin kuin tähän asti ollut 2 kertaa vuodessa, jotka on ollut tosi semmoisia yhteisöllisiä tapahtumia, että me ollaan myös pyydetty sinne sitten virikeohjaajia, esimiehiä mukaan ja fysioterapeutteja, ja meillä on ollut siellä noin 60 henkeäkin yhteensä paikalla siellä. Et ne on ollut tosi pidettyjä semmoisia yhteisöllisiä tapahtumia jotenkin, ne on ollut tosi hyvän henkisiä. Sitten me vietetään paljon juhlia tietenkin, että silloin kun me lähdettiin meidän ryhmäkotia luomaan, niin meillä henkilökunta nousi se, että halutaan viettää kaikkia juhlia hirveästi. Et meillä kaikki niin kuin joulu korostuu hirveästi, vaikka vappu, juhannus ja nämä perus, niin yritetään korostaa niitä mahdollisimman paljon. Ja sitten jokaisen syntymäpäiviä juhlitaan aina. Et me leivotaan aina täytekakku, semmoinen minkälainen se asukas haluaa. Et me yritetään toteuttaa niitä toiveita ja tehdään hänen päivästä erityinen sitten sinä päivänä. Sitten meillä on puutarha. On nyt viime kesänä tehtiin ekan kerran ja tänä kesänä nyt sitten myöskin toteutetaan tai on kasvit on jo hommattu. Ja siihen tänä vuonna erityisesti asukkaat
on halunnut osallistua, että me saatiin yhteisöpalaverissa, kerättiin kaikkien toivekukat, mitä he haluaa sinne tuoda tai mitä he haluavat, niin kun, että sinne tulisi, että ruusuja ja tuli viinimarjapuskaa ja tuli jopa kirsikkapuukin tänä vuonna ja se hommattiin sitten ja hän lupasi sitä sitten kastella myöskin, kun se vaatii kuulemma paljon kastelua. Ja sitten meidän asukkaat on myös innostunut nytten, että jakamaan sitä vastuuta, että on sanonut, hei, kastele sä sit sitä mun kukkaa, kun mä en siihen itse pysty, kun mulla ei nää kädet toimi. Että se on jotenkin ollut tosi hieno juttu, että siitä on tullut ihanaa. Se on paljon hajuja ja tuoksuja siinä puutarhassa ollut. Se on siis meidän toisella parvekkeella. Ja siellä on yleensä myös jotain maisteltavaa. Ja siellä on sitten on kahvipöytä, missä mahtuu kaksi henkeä. Että omaisetkin viime kesänä ainakin siellä kovasti viihtyivät omiensa kanssa. Ja tässä on nyt sitten vähän kuvia. Eli tässä on yksi syntymäpäiväkakku, mikä on leivottu. Sitten tässä on, ollaan Plevnalla. Tässä pyydettiin, otettiin yhteyttä Plevnan tuonne päällikköön jonnekin. Ja sitten pyydettiin, että voisitteko, kun me ei päästä meidän asukkaiden kanssa, niin heidän näytösaikoihin, että voitteko, onko mahdollista järjestää yksityisnäytös. Ja kyllä heille onnistui se. Ja että me haluttiin joku tietty kello 12 oli meille sopiva, niin lähdettiin meidän naapuriryhmäkodin kanssa, että meillä oli 18 asukasta mukana. Ollaan nyt kaksi kertaa siis käyty ja tosiaan, että mahtuu noita pyörätuoleja todella paljon sitten siihen, kun saatiin se toisiksi isoin sali sitten, kun silloin päiväsaikaan niitä on hyvin vapaana, niin ne on ollut tosi pidettyjä reissuja. Ja tässä me ollaan tuolla Koskikeskuksessa ja kysyin sitten asukkailta, että haluatteko mennä kahville vai mennäkö hampurilaisille, niin he sanoivat, että eikä me olla sitä kahvia juotu ihan tarpeeksi, että eikö hampurilainen olisi kivempi. Ja tässä me ihastellaan sitten tietysti sovitellaan pantoja tuolla glitterissä, että meillä on ollut kyllä hyviä reissuja. Tässä on sitten yksi toiveruoka, klimppisoppa. Ja yleensä sitten, kun me ollaan tehty toiveruoka siellä ryhmäkodilla, niin me perutaan aina päivällinen tai lounas, että riippuen vähän minkälainen, mitä me ollaan tehty ihan ryhmäkodillakin makkaraperunoita ja sitten ollaan tehty voipuuroa ja nyt tässä on tämä klimppisoppa, oli nyt yksi. Siitä sitten oli monia mielipiteitä. Ja tässä on nyt sitten meidän jouluaattoviettoa, eli me tehdään tosi paljon yhteistyötä tuon naapuriryhmäkodin kanssa, niin me vietetään siellä yhdessä, niin kuin, että me tuodaan asukkaat kaikki samaan ryhmäkotiin ja sitten hoitajilla oli nyt, tänä vuonnakin oli joulupukkina yksi ja yksi oli porona ja sitten siellä vietellään ja oli enkelikuoroa ja kaikkea, niin siinä saa aina vähän kun tehdään yhdessä, niin saa luotua paljon monipuolisempaa toimintaa. Tässä on sitten kuva meidän siitä tapahtumien ja toiveiden puusta esimerkki. Tässä vietetään naisten päivää, eli on tehty siitäkin erityinen tuommoinen naisten pöytä erikseen siihen. Tässä tietysti asukkaat osallistuu tähän makkaranpaistoon ja tässä on elokuva reissulta ja tässä on tästä naisten päivältä näkyy, kuinka kaikki meidän sitten naiset sai tuntea olonsa erityiseksi ja semmoiseksi niin kuin että he ovat niin kuin tärkeitä, saavat kaikki kokea sen, niin se oli jotenkin, että heille kaikille yksitellen jaettiin oma ruusu siinä, ja tässä näkyy se ilme ja ilo, mikä siitä tuli. Ja sitten mahdollistaminen, miten tämä mahdollistetaan. Kinestetiikkaosaaminen on tosi tärkeää, että meillä on kaksi, jotka on nyt siis koulutuksessa, ja kaikki muut on kouluttautuneet jo meidän työyhteisöstä. Sitten meillä on joka päivä on joku virke vuorossa, aamuvuorosta. Se toteutuu meillä. Sitten vahvuudet otetaan käyttöön, kaikkien vahvuudet. Ja sitten me annetaan aikaa sinne meidän työkaverille, että jos sillä on se vahvuus, että hän pystyy ryhmiä vetämään, niin hän vetää. Ja sitten toinen on kentällä. Sitten me ollaan tosi avoimia. Hyvää vuorovaikutusta käytetään. Sitten meillä on hyvää esimiestyötä. Esimiehet on antanut tilaa luoda oman näköistä toimintaa, missä tulee ne meidän omat vahvuudet näkyviin. Ja myöskin sitten, että meillä on ollut tarpeeksi miehitystä, kun me ollaan järjestetty näitä isompia tapahtumia ja retkiä. Sitten naapureiden kanssa tehtävä yhteistyö, se on niin kuin meillä todella isossa osassa. Se luo sitä todella semmoista yhteisöllisyyden tunnetta ja antaa sitä, että meillä on miehitystä myös niihin isompiin retkiin, mitä me tehdään. Että meillä on sitä miehitystä yhteensä tosi paljon. Sitten sitoutuminen kehittämiseen. Meidän työyhteisö on tosi sitoutunut tähän meidän työhön ja ollaan tosi niin kuin innokkaita kaikki ja halutaan kaikki hirveästi kehittää. Sitten me päästään tietysti koulutuksiin paljon. Ja tuloksia on sitten positiivinen palaute ihan omaisilta, ihan julkisestikin. Ja sitten esimieheltä saadaan palautetta ja tietysti asukkailta myös. Henkilökunta voi hyvin
Meillä on tosi hyvinvoiva työyhteisö. Asukkailla on avoin ja keskustelua ilmapiiri, että he ottaa toisiaan huomioon siellä ja keskustelee keskenänsäkin paljon. Mä luulen, että tämä on siitä yhteisöpalaverista lähtöstä. Sitten, ja henkilökunnalla tosiaan on se parempi yhteistyö, ja herkästi voi pyytää naapuristakin apua, ja he tulee, jos me tarvitaankin yhtäkkiä kolmatta hoitajaa iltavuorossa, niin he tulee heti mielellään meitä auttaa ihan siinä perushoidossakin. Ja kyselee, huutelee sieltä oven takaa, että hei, tarviiko täällä apua, jos heillä on tavallaan hommat tehtynä. Ja tällaista näin. Ja kehittäminen sitten jatkuu tietenkin. Kiitos.